Tässä on Reino ja Reinon perhe. Kiireinen arki aiheuttaa haasteita kodin järjestyksen ylläpidossa. Lasten pitäisi ehtiä syömään ennen kuin Reinolla alkaa futistreenit. Pikkusiskolla on jälleen liikaa energiaa ja ruoanlaitto tässä hässäkässä on mahdotonta. Aika käy vähiin ja äidillä kiristyy pinna. Reinon on vaikea keskittyä ilman selkeitä ohjeita. Ilta on pilalla. Onneksi asiat on helppo tehdä paljon paremmin. Helpompi toimia, kun hän tietää etukäteen, mitä tapahtuu. Hän tarvitsee palautetta, kun hän osaa ja yrittää. Lisää vinkkejä Reinon ja muiden lasten ympäristön mukauttamiseen ja onnistumisen tukemiseen löydät esteetön lapsuushankkeen oppaasta autismisaatio.fi.